Terve. Sunnuntaipäivä, pyhäpäivä. En meinannut mitään ihmeellisiä hommia tänään tehdä. Arvelin, että otetaan ihan lunkisti. Mut sen verran nyt meinasin, että jos salilla lähtis pyörähtämään, eli kuntosalilla, ei oo tullut vähän aikaa nyt käyty, niin pistä hetkeksi tuo auto lattaukseen, kun me eilen siellä Savotalla käytin noita lämmittimiä. Sen aikaa saapi tuo akku lattautua, jos pistää ton lämmittimen tässäkin nyt pieleen. Lyhyempää ajoa, niin se ei tuota sitten on välttämättä kerennyt ihan täyteen latinkin. Niin, mut joo. Salihommia meinasin. Pitää tuossa Kitteellä lähtiin muutenkin pyörähtämään, niin samalla pyörähtee siinä salilla ja pikkusen vaihtelua, kun en vähän aikaan käynyt ja sais sitten pikkusen lihaksille erilaista ärsykettä. Tässä on olokapia on vähän ollut kippi. Se jo nyt kun oli taukoa noista Savotta hommista, niin jotenkin se kipeeni silloin ja yöllä on vähän särkennytkin, mutta ei se sitten niinku liikkeestä ja tommosesta ja ei se sillä mehässä tunnu, mutta tuntuu, että se yöllä aina vähän ärtyy. Niin kokkelos kolistelloo rautoja välillä, niin auttaisiko se mitään? Valmennuskeskus Viilinki. Ihan ehdottomasti Kitteen paras sali. Katsotaan, onko mulla aikaa vielä. 4.2. Saa vielä vähän aikaa reuvata. Laitetaan rätingit paikalle. Pistän aina tällaisen pienen hikinauhan tänne väliin. Kuitenkin vähän kun syke nousee ja lämmin tulee, niin hikkoille aika mukavasti tuo iho tuossa silikooni alla, niin tuo sit imee enimmät tuosta välistä. Kun siihen tulee vielä tämänkin silikoni sitten päälle. Se on nimittäin aika niljakas tuo silikoni sitten, kun se hiki pääsee siihen väliin. Hyvä saa sitä vähän pois otettua. Alkulemmat otettu. Tää on ihan paras laite tähän hommaan. Soutulaitekin on ihan jees, mutta istumaan kerkee sitten traktorin penkilläkin. Ja mä nyt tykkään muutenkin, että se happikone pitää saada kunnolla käyntiin tässä alkulämmittelyssä. Sitä ei mitään venyttelyä ja kevyillä painoilla hipsuttelua. Tää otetaan vähän leukoja sitten. Kolme kertaa maksimit. Minuutin palautus. Se on siinä. Kaukana ollaan niistä tuloksista, mitä parhaimmillaan oli, mutta on tullut joku kilo painoakin lisää. Seurannus penkkiä. Tää on semmonen viharakkauslaji kyllä vähän minulle tai liike. Sen takia sitä pitää tehdäkin, jos se ei oo kivaa.
ei muuten kärsi tehdä. Tää vihlasee kyllä olkapäähän niin rajusti, että en tiedä mikä tuohon tuli. Mä ajattelin ensin, että vähän verryttelen, mutta ei kärsi edes 60 tehdä. No, epä väkisin yrittää. Ei vaan kärsi. No kokeilla jotain muuta sitten. No, ei sille mitään osassa. Eihän toi joka liike, ei niinku leuvoveto oikein yhtään, mutta. Penkki ei sitten tehdä tänne. Mä nyt mietin, että teikö me maasta vettoa vai kyykkyy tänne, mutta kyykätään nyt pikkasen. Tää on nyt jo vähän sellainen, että missä tää proteesikin joutuu niinku enemmän koetuksille ja tuo jalakaterä, että tätä niinku niin sanotusti vähän rajoittaa tää proteesihomma. Meidän on tässä käyttänyt näitä aika ylhäällä tuki ja rajoittimia, mitkä nää nyt on. Se on kuitenkin tuo proteesi vähän sellainen, että jos se sit sattuu pettämään alta, niin ei oo kivaa. Tää on hyvä, että on vähän varmistusta siinä sitten. Eli tossa mulla niinku haasteena on vähän se, että tää jalan tynkä tästä polven alapulta on sen verran lyhyt, että siihen jää sen verran lyhyt se vipuvarsi. Ja kun me menen tarpeeksi alas, niin se tahtoo tuo niinku paino siirtyy sit kokonaan. Tuo vähän niinku pettää alta tuo proteesi ja paino siirtyy tolle terveelle jalalle. Ihan hirveä syvää kyykkyä ei pysty vetämään, mutta pitää tähän niinku pystyy. Se tosiaan sitten nappaa tonne sääriluun päähän aika kivasti, jos tarpeeksi alas menee. Ja lankutusta pallautuksen asti. Pikkasen vielä painoja lisää ja pari sarjaa sitten. Me tässä kun tulee ihan tarpeeksi sitä semmoista kestovoimaa ja sitkeyttä, niin yleensä sitten salilla tykkään vähän tämmöisellä itselleni vähän ylisuurillakin painolla reuvuta. Täällä haetaan vähän vaihtelua, ärsykettä sitten lihaksistolle ja hermostolle ja mielelle. Tuo nyt vähän jännä juttu tuo olokapään kanssa. Pitää kokeilla mitä se tuosta dipistä tykkäisi. Ja se tietysti ehkä tykkää, mutta kokeillaan varovasti. Ei se tuossa kyllä ainakaan ilman lisäpainoja tunnu yhtään, että ei kun vaan runtua.
Mutta tähän vielä yksi ja viimeinen dippisarja. Se oli siinä dippien osalta nyt sitten. Aletaanpa sitä viimeisen varsinaisen liikkeen pariin. Mitäs muutakaan kuin istumaan nousuja. Pari sattaa. Oliko se niinku Muhammed Ali sanoi, että aletaan laskemaan vasta sit kun alkaa sattumaan. No, Ali oli vähän eri kaveri. Viimeiset 20 sitten spurtataan. Siinä olisi varmaan se parisatta, jos kesti laskuissa. Videotuomarit saa tarkastaa sitä. Pienet loppuverryttelyt tuolla skierkolla. Tää nyt on sitten ihan tämmönen loppuverkka vaan. Tykkään tehdä aerobista, niin sitä pitää sitten tehdä. Ja tää on niin rakas laite kyllä. Joo, lähdetään kotiin. Kiitos viilinki. Oli hyvä reeni. Puitteet on kyllä niinku kunnossa ihan vaativammallekin salirotalle, että ne on niinku kohdallaan. Mutta tää oli nyt sitten tällainen tota video tällä kertaa. Vähän niinku erilainen mitä nämä nyt aikaisemmat mehtä ja tota konehommat, niin. Mutta minulta on vähän toivottukin sitä, että etenkin, että näyttäisi vähän noissa arkiaskareissa, miten tuo proteesi toimii ja muuta. Mehtähommissahan siitä nyt on ainakin jo tullut kuvaa. Sitten kun pyrin kuvaamaan kuitenkin tällaista niin kuin omaa elämää ja omia askareita, niin tota, tämä salihommakin nyt kuuluu sitten omaa elämään niin kuin säännöllisen epäsäännöllisesti. Ja jos nyt joku ei niinku kommentteihin halua laittaa viestiä välttämättä sille, että kaikki muut näkee, niin sieltähän löytyy sieltä tililtä mun sähköposti, eli sisulasse@gmail.com. Ja toinen sitten, jos oot Instagramissa, niin se on kanssa ihan hyvä reitti laittaa viestiä. Siellä on jotkut laittanut kans, niin viesti tulee kyllä perille. Mutta kiitoksia katselusta. Jos tykkäsit videosta, niin pistähän peukkuun. Ja jos et ole vielä kanavaa tilannut, niin pistä ihmeessä tilaukseen. Ei kun palataan taas. Se on morjes.